Elikkä tässä on Starperryn vaihtopetsit, mutta kun tämä tietokone lakasi, niin en voinut laittaa sitä edellistä videota, joka oli se oikea. Eli nyt mä luen teille nämä ja näytän vaihtopetsit ja näin. Moi! Saikä siellä. Tässä nämä petsit ois. Mustan kissan nimi on Katariina ja puudelin Knitteri. Toivottavasti vaihdetaan vielä. Koitin pestä petsit. Eihän haittaa, kun on muokannut sen mustan kissan. Ei, se on justiin todella ihana. Sitten on 2 piirustusta. Tuonne sydän. Tuonne sydän. Ja tuonne koira. Oi! Sitten ekstrat. Täällä on niinku tämmönen kuppi, mihin mahtuu 2. Tämmönen ekstra. Sitten on tämmönen Pokemon, jota voi käyttää pehmoleluna tai koristeena. Sitten on tämmönen hame, kaulohuivi ja niin edespäin. Niin keksiikään liian. Sitten on tämmönen, näitä voi käyttää vaikka palloina tai jonakin silkkuja. Ja elikkä kun mä sain äsken, mä tiedän jo nää petsit, niin niin mä laitan tän uudestaan pakettiin, nyt mä aion näyttää, kun mä avaan tän, elikkä tässä on paperissos, hui. Tässä on paperissokerittuihin. Elikkä ensimmäinen tää on aivan ihana petsi. Elikkäs tästä tulee mun paras petsi. Toinen petsi, elikkä glitter on tämmöinen. Tuolla on glitteri tossa. Glitteri. Elikkäs tässä oli tää, niin moikka!